Hi, it's me again, Daisy Fuentes. Yes, I'm still talking about Windsor Pilates. Well, Mari just keeps making it better and better. But this year we've got something so incredible you won't believe it. It's Mari's new Windsor Pilates Circle. It adds targeted resistance to problem areas like abs, buns, thighs, so you can get even faster results, if you can believe that. Maailmankuulu ja suosittu Pilates on varmasti tuttu kuntoilumenetelmä. Yhä useammat ihmiset joka puolella maailmaa kuntoilevat Windsor Pilatesin avulla. Tämän menetelmän avulla he ovat laihtuneet ja saaneet elämään entistä enemmän energiaa. Saksalaissyntyinen Josef Pilates kehitti aikoinaan tämän ainutlaatuisen kuntoilumenetelmän. Mary Windsor on hionut hänen ajatuksiaan ja räätälöinyt niiden pohjalta DVDlle omat kunto-ohjelmansa, jotka ovat todella tehokkaita. Mary Windsor on arvostetuimpia Pilates-asiantuntijoita. Nyt hän on täydentänyt tunnettuja kunto-ohjelmiaan uudella Windsor Pilates Circleilla. Tämä yksinkertainen, mutta monipuolinen väline tehostaa Pilates-harjoituksia entisestään. Mari, I'm so excited because you're introducing a brand new program that uses one of my favorite tools when I come into your studio, the Windsor Circle. It's one of my favorite tools as well, and I asked Brenda Lee to come along and demonstrate so you can really see how it gives you targeted resistance that's going to help your body change. I think most people know that Pilates is great for targeting your powerhouse, you know, the abs, the core of our body, but the circle, well, this takes your routine to a whole new level. The circle is my single most effective tool for toning and firming all those hard-to-reach problem areas. And it's like getting 2 Pilates workouts in one. Look at the 100. Not only is Brenda Lee targeting her powerhouse, the core of her body, but with the circle, she's targeting her inner thighs and buttocks, so she's getting double the benefits. You even added the circle to one of my favorite moves, the crisscross. The crisscross is the most effective way to flatten and tone your abs. You know, the Windsor Circle is great for your powerhouse, but it's awesome for the lower body too, because you've integrated the circle into your Sidekick series. The Sidekick series is what really lifts your buns and completely slims and reshapes your hips and thighs. What the circle does is it keeps your torso steady, so you can really maximize the work in your lower body, and it keeps those core muscles firing, so you're still hitting the powerhouse. And seriously, you get results so quickly with the circle, it's just absolutely incredible. When I started Windsor Pilates, I was 176 pounds. I went from a 12 to a 6. My legs are longer and thinner. My derriere has been raised. I feel like a teenager again. It's just awesome. Mary Windsor on arvostetuimpia Pilates-asiantuntijoita. Nyt hän on täydentänyt tunnettuja kunto-ohjelmiaan Windsor Pilates Circleilla. Tämä yksinkertainen, mutta monipuolinen väline tehostaa Pilates-harjoituksia entisestään. Mary Windsorin Pilates-menetelmä perustuu siihen, että yksinkertaiset ja hallitut liikkeet tehdään juuri oikeassa järjestyksessä ja juuri oikeaan tahtiin. Näin harjoittelu tehoaa kaikkiin lihaksiin. Vartalo hoikistuu ja rasvaa palaa. Tekniikka on nimeltään Dynamic Sequencing. Kuten Mary näyttää, liikkeet tehostuvat todella paljon, kun käyttää uutta Pilates Circlea. 55-vuotiaasta Mary Windsoria pidetään Josef Pilatesin alkuperäisen harjoittelumuodon puolesta puhujana. Tulokset puhuvat puolestaan. Kun tilaat Windsor Pilates Circlein, saat myös yhdistetyn kuntoilu- ja reseptivihkon Win in 10, johon voit tehdä muistiinpanoja ja seurata harjoittelusi edistymistä. Vihkon ohjeiden avulla valmistat myös herkullisia ja kevyitä aterioita. Daisy Fuentes ja monet muut kuuluisat Hollywood-tähdet ovat kääntyneet Maryn puoleen saadakseen litteän vatsan ja seksikkään takapuolen ja reidet, karistaakseen kiloja ja hankkiakseen pitkälinjaiset lihakset. Keskellä näkyvät kuvat ovat 10 minuutin pituisesta Sculpting Blast-energiaohjelmasta. Uudet Windsor Pilates Circle-ohjelmat nyt saatavilla kätevästi yhdellä DVD:llä. Aloita harjoittelu mahdollisimman pian. Tilaa heti. Tilaa laskulla ja maksa vasta ensi kuun lopussa. Vältä laskutusmaksut. Maksa heti luottokortilla.